Upi vittu! Upi vittu! Ei tässä. Minkälainen on Iisalmen meininki vittu? Peleekoneen meininki. Varkorepeissa saattaa tulla oikein tuolta. Ai tulee? Joo. Aika kova. Vittu on turvoksissa. Nyt on niin turvoksissa, niin turvoksissa. Ei Nyt voi järjestää äijä täällä kanssa luovuuden perkanasta. Mäkin katon tänne vielä äijä striimiä, mä yhtään asiaa, ettei mitä tää. Silleen. Se on sellainen hökälle känni. Hökälle. Kyllä mä oikein tiedän sen. Mukavaa autoa. Sellainen baari meillä melkein vähän liikkuu. Nyt tulee röökikenttä. Mikä tää on röökikenttä? Hei! Joku tämmönen se on. Miten sinä Paltamosta? Paltamosta on. Tunnetko? Ootteko te kaikki Y-taamista? Joo. Tunnetko ketään Kovalaista? Mitä? Kovalaista tunnetko? Tiedän mä ainakin Roopen Kovalaisen. En minä se tunne meitä. Voi olla hyvin Uskaltako kukaan teistä näkyy striimissä? Missä? Uskallatko sanoa terkkuja striimiin? Mä riippuu ketään. Mitä terkkuja ketkä laittaa? Uskaltako näkyy striimissä? Anna näkyy, ei se. Mua näkyy. Uskallatko sinä näkyy striimissä? Joo, ei se mua, että mä tein sitä muista siitä. Ette te näy, kun... Eikö nyt vielä ei kukaan näkynyt? Joo, vittu. Se on terveisiä. Terve. Isäntien terveiset. Koin ukkoja. Koin ukkoja juman kautsi. Tosiaan se Marko Repais sanoo, että se käy heittää mut Palatammoon joskus 3-4 tunnin päästä. Rektonator. Nyt ollaan Röökikentässä. Kopissa. Röökikopissa. Meilläkö tää hirveen kummonen Röökikenttä. Aika laimi meininki. Aika laimi meininki kyllä loppuun. Villi Mä tiedän, että ainakin Aki katsoo taas striimiä tällä hetkellä. Villi lännen meininki. Aika häijyy meininki. Äijien ilta. Äijien ilta. Ei oo äijien ilta tämä. Nyt tällä kertaa ei. Uruukkojen ilta, ehkä pikemminkin ei äijien ilta. Se on aika häijyy meininki. Markon numero, on mulla Markon numero. Milloin tuli se se on se akkojen. Ilsakkojen. Kun ne isänät Oletteko te pitkään kahtonut mun striimiä? Joo, kahtonut aika kauan. Mitä poroa? Onko Suomen konimmat striimit? Ei halukkaan taas, ehdottomasti. Ei me muuten katso Pelaako kukaan teistä Runescape? Ha? Pelatteko te Runescape? Välillä joo. Old school Runescape. On, pellämään välillä. Se on äijien peli. Äijien peli on. Pakko kysyä, että mikä on vittu Runescape. Ei oo koin ukko tuo. Kyllä Runescape pitäis tietää. Mä en saa olla yrittämällä, että se jollekin... Marko ripaisesti hakkeen. Mitä vittu? Sehän on jostain Jyväskylästä vai mistä Se sanoo, että se hakkee. Niin sitä mäkin mietin, että eikö se asuissa panna propellikässä? Kupio tiedä. Joten kun se sai rahaan.
Joku lahjoitti silleen rahaa. Paljonko ne on lahjoittanut? Kun mä katson aikaisemmin, jotain oli lahjoittanut vissiin. Dodosilla soittelee taas, voi vittu. Dodosilla se on Jonne Ukko. Tässä kyllä tiiskillä. Näin. Mennäänkö me oikein? Joo. Ei vitu itellä on vielä näin paljon rööpiä. Ollaan loppuja Minne te meette? Meikä tulee sitä Ukkojen pöytään. Kona! Joo. Ootko kuoseissa? No en oo. Ethän oo. En oo vielä. No, konoa. Miten se puhelin on tuon näköinen? Se on Skuffe. Skuffe. Onko Kodosla Jonne Ukko sinne? Mikä? Kodosla Jonne Ukko. Ei, Joukko Pant, tule sinne vähän. Ei, ota. Tää menee Discordi, tää menee Discordi. Ei vittu, nyt on kyllä äijien ilta saatana. Ei vittu, täällä on isäntiä saatana. Täällä on kyllä kona, täällä on kona. Kuinka kona setti? Hei. Konna terve. Minäkö on tuttu näköinen? Nyt on äijä. Upi. Joo, Upi on tässä. Hei. Oli 3 tonnia opintolainaa. Kuinka sinä opintolainalla ostaa auto? Äijien ilta. Onks sulla striimikää? On. Eksyin tänne Iisalaamulle saatana. Ei vittu. Anna mä kato. Ei oo Upi. Kono! Upi. Pakko kysyä Heikkinen kahta kysymys. Oliko Määrysluupa hyvä? On söpösetään. Onko? On, nyt on söpösetään. Nyt on söpösetään. Äijien äijä. Corner. Ukko vittu. Söpösetään Umpi. Vittu, Upi hirvees. Mä oon tosiaan ihan, että ei katia kuvaa sellaista, mitä mä oon aina kännissä striimin. Mä oon oikeesti ihan rentoa äijä. Tai minä mikään semmonen hökää. Tai oon minä aika hökäile kyllä. Mitä nää Iisalmen eksyt? Kussua Upi. Kävin kaverin luona. Teemun luona kävin. Sonkojärvellä oli äijien tai sitten se äijiltä meni silleen. On muuten paha tilanne, kun sellainen, että Striimi päällä. sellainen, että joudutte niinku Kuopioon putkassa. Kuopiossa otettiin putkassa. On kuinka paha tilanne. Kuopiossa varmaan paha. Kona! Ja sitten sieltä piti ihan kyyti tänne. Olisiko ne pusu? Se on poskele pusu. Äijien. Onko muuten konaa kun... Mitä ne Upi tietää? Marko Repäisi tulee hakemaan muuta. Joo, mä luin samaa, että Marko Repäisi tulla hakemaan. Sai Donalta ei vittu 150 ja siitä tulla hakemaan. Niin. Ootko sä kattonut mun striimejä paljon? Kyllä. Onko sulla aika äijien striimejä? No. Vittu, mikä se VT rupes vittu raivomaan? Niin, nyt oli sellainen tilanne, että se VT, se niinku alkoi mykkäkoulua pitämään. Se ei puhunut mitään, niin sain sieltä Sonkajärveltä sain kyvin tänne ja sitten täältä tulee sitten se Marko Repäisiin viemään valtamaan sitten joskus. Vittu, mä halusin nähdä Marko Repäisiin. Joo. Sen mä halusin nähdä. Katsotaan jos me nähdääs siinä. Vittu, taas siisti. Tulee Ransitilla saatana. Ransitilla. Onko kokonaan ajoneuvo Transit vanha? Onko kokonaan ajoneuvo vanha Transit? Tapio. Nää voi Upille tarjota Tapio. Mennäänkö hakkeen jotakin paukkua? Vaan ootte polttanut nuo tupakat. Saanko Upi ottaa hatsin tupakasta? Se on hip-hop heinän höyry. Konaa. Mitenkä sä et nyt vittu tilannut Narikasta saatana? Narikkassa. Täällä. Mulla se reppu on Narikassa. No se oli paha kyllä kun Poltamossa, eikö Kajaanissa niissä näitä klubeissa, niin se pitää Narikka erikseen maksaa. Täällä ei pitänyt erikseen maksaa. Mennään. Ota. Minä tillaan Upille sotin. Vittu, kova, toi on kova. Kona. Toi on kona. Toi on kona. Tule. Sotti. Upi R.
Soita Viitosen. Soita Viitosen. Nyt. Siksi. Soita sinä, mä annan. Tule Pirtonne puhelimen. Annika, anna puhelimen. Etkö ole? Löytyi tuo saatana kuppi. Mitä nää upipyörä? Tuossa oli mulla sulle tähän. On meikä vähän liian kuuluisaa. Sä saat 2 shottia. Jos se menee ohi se matkakoripääsiin puheelle. Mitä? Jos menee ohi se matkakoripääsiin tuleminen, että sitten ei oo enää kyytiä. Mitä kyytiä? Mä matkakoripääsiin. Striimi päällä. On. Onko nyt äijä meininki? Äijä meininki. Tässä on sulle äijä juomat. Sinä juot ne molemmat. Kona! Ja se tekee pehmeätäkin juomaa se laulu. Mitä? Ja se tekee pehmeätäkin juomaa se akku. Siinä on. Se on juonko mä nyt nämä? Älä vielä. Mä nyt on Jonne Ukko vai Koolo? Onko Jonne Ukko vai Kona-Ukko? Onko Jonne Ukko vai Kona-Ukko? Mitä sanotte Ukon? Onko Jonne Ukko vai Kona-Ukko? Milloin juua? Kohta. On kumpi Kona-Ukko sun mielestä? On kumpi Kona-Ukko sun mielestä? On vittu Kona. No näin. Kona! Siellä on tuhat kaatoja. Tuhat kahtoja. Onko melkoinen meininki? Tuhat, kato yksi teema. Äijä meininki. Äijä meininki. Saanko sä muuta pehmekettä siitä sen jälkeen? Joo, ne molemmat. Otanko mä nytte? Molemmat. Nyt. Lisää. Saanko ottaa pehmekettä? Nytkö toinen? Niin, nyt toinen. Menneekö se? Menee. Nyt lähtee kännit. Kona! Nyt lähtee kännit. Ai saatana. Mennäänkö istuu jonnekin? Mennäänkö istuu jonnekin? Oota.
Mitä? Et oli naura, Pipi. Mä katson sun kanssa yhden kuvan. Ota vaan. Laita Arkulle ja repelee Samille. Ne oikeesti faneja. Onko kokonaan auki? Sinä oot konaa ukko. Veti 2 upsittia tapaaskalla. Corneri kolmi. Ei saatana, ei vittu. Saanko juotan koko ajan? Saanko juotan koko ajan? Onko tällä striimi päällä? On. Kato miten paskana näyttää. Mitenkä sille kävi? Kimi veti näytön paskana. Kännissä. Känni kävi. Kimi veti näytön paskana. Jimi se on se pöystä, eikö ookin? Mitä? Eikö ookin Jimi se pöystä? On vituu se pöystä. Entä Jorma? Kuka on joo? Jorma, se joka... Ootteko nähnyt jos mä vien Pierrasen ja sitten Jorma? Joo. Onko Teemu missään? Onko Teemun kanava? En mä tiedä kuka Teemu. Siis Teemu. Tämä VT. Ai niin se VT, no se on siellä himaassa. Kenenkä kyllä sä tulit? Onko Tiimu kanava? Ei oo. Eikö mä pääsin jonkun katsojan kyydillä pääsin tuolta Sonkajärveltä tänne. Teemu on siellä Sonkajärvellä. Joo. Mitä sä juot? Mistä sä tykkäät? Mistä Konaukki tykkää? Maailman vahvin sotti. Mikä on maailman vahvin sotti? Absintti niin. Absintti. Tapaasko absintti? Ei, minä käytän upilla absinttia. Minä justi ohkin sille 2, niin kun mä tein puhkeen nyt saatana. Ei päriise. Ei pöriis. Ei vastata. Konnomeinen. Onko nyt äijien ilta? Nyt on äijä ilta. Äijien ilta saatana. Lähdetään käymään tiskillä. Joo, pitää saada se Markon numero pitää saada selville. Kuka on Marko? Ukot sanokaa, mikä on Markon puhelinnumero? Voitko poistaa nuo vitun videot nytten? Konaa. Mitkä vitun video? Jos sä näet minä, kun siinä kuuluu mitä minä puhun. No voi vittu. No eikä tarvi hei. Joo, kyllä tarvitsee, kun ei sinua lupakaan. On yleinen paikka. Yleinen paikka. Omia henkilökohtaisia asioita minulle. Konaa. Nyt on pahat tilanteet. Mulla laitettiin screenshotti tästä. Tuossa näen minä. Se poistaa ne kohta. Meikä voi mä Se poistaa. poistaa ne kohta. Voi mä poistaa. Konaa. Nyt on pahat tilanteet. Pattitilanne upi. Nyt on pattitilanne. Hei, mun suurin toive on ollut aina päästä sun striimiin mukaan. Konaa ukko ilman muuta. Kunhan ajat on nakki, mutta tässä kamera, niin se on kaikki ok. Korneri isäntä. Lähteekö Korneri Jukka tiskille käymään? Käydään Käydään tiskillä. Katsokaa miten kommeita mä näytän ilman laseja. Katsokaa miten kommeja on ilman laseja. No ihan vitun kommei, konaukkoa. Koi. Niin, voitko nyt poistaa? No, jos mä sun mieleksi poistaa, että me pitää tehdä niinku tälleen.